Niin kuin videon nimestä näette, tänään yksi meistä yöpyy metsässä 10 euron budjetilla, 100 euron ja 1000 euron budjetilla. Siis oikeesti mä saan ton kympi. Tää video oli tässä. Meni miten meni, niin mulla on ainakin hauskaa. Se, kenen naama tohon osuu, menee 1000 euron budjetilla mettää. Kun on pyöräyty sit. Pyöräytynyttä pyörää! No niin! Älä vilkuile. Onnen hintaleita. Come on! Ei! Oi miksi? Okei, sit pyöritetään. Eli se, kehen osuu, menee 100 euron budjetilla. Okay. Ja se, joka jää, menee 10 euron budjetilla. Mikä tämmönen tyssikö? No, toi oli ihan huono. No. Älä mennä. Tästä tulee niin kärsimystä. Mä niin vihaan tätä videota jo nyt. Eikä siinä. Aletaan valmistautumaan reissua varten. Jos kaikista tällä hampaa. Hei jätkät, voidaanko laittaa se sittenkin 20 euroon se budjettiin? Ei. Mä mieluummin näen sellainen kymmisen mennä tässä. Moikka! Huomasin, että tuollainen lasten teltta on myynnissä, niin osaatko yhtään sanoa, että kuinka iso se on? No jos mä tulisin hakemaan sen tunnin päästä. Jes, mä soittelen sitten. Moi! Lasten teltta. Lopettakaa se nauraminen! Siinä menee 3 euroa budjetista kyllä. No niin, ja matkamme on kauppaan päin. Viimeksi ollaan oltu tälleen 3 hengen porukalla, mentiin johonkin reissuun silloin, kun me oltiin Keravaa Tuusulan välisellä metällä. Siellä oli kylmä. Oli hauskaa, mutta ihan pirun kylmä. Mulla nyt jo kylmä! Mä oon siis todella ylpeä tästä, että me ollaan rakennettu. Ajatuksena on erittäin mukava ja lämmittävä. Niin. Mut todellisuudessa aivan kylmä ja... Sehän meni tunnetusti tosi hyvin. Mut tänä yönä ei mitata, että tänä yönä oikeesti nukutaan sen. No helppo sun osanoo! Mutta me menemme nyt kauppaan ostamaan ruokkeja ja muita. Nähdään siellä. Mä oon nyt kyllä pahan valinnan eessä. Mitä enemmän ruokaa mä ostan, sitä vähemmän mulla on rahaa nukkumapaikkaan. Eli joko mä nukun vatsa tyhjänä tai syö paljon, mut en nuku yhtään. Kumpikaan oikein kuulostaa hyvältä. Danielta ei kuvannut missään vaiheessa, kun mä oon koko ajan. Kaikki meidän hauskat jutut. Voi helle, aina kun tulee parhaat jutut. Niin, kaikki meidän hauskat jutut nyt on poistunut, koska te ei oo kuvannut tää kamera! Tää pitää nyt feikkaa, mitä mä ostin. 1, 2, 3. 3 tollasta. Mä lähdin nyt etsimään tänne tulitikkuja, koska mun pitää tehdä tuli mun ruokaa varten itse. Nekin maksaa kyllä. Kevin, tiedätkö mitä? No. Yksi ääntä. No. Sitä dronin sille. Me ostelemme kaikkein kallista. Missä on kana? Mitä? Tyyny 295. Kyllä tämmösen melkein voisi ottaa. Kana! Vitsi, tonnikala kyllä maistuis, mutta se on niin kallista. Kana! Kaupan kalleinta Maria, otetaan kaksinkerroin. No mutta, kukas se siellä on? Kato, Roni, moro. Mitäs on täytyy sun korista? No, se on vähän tyhjä. Somettaa, että lähtee metsään. Musta on työ. Me ollaan perillä! Perillä ollaan lannamartu! Niin paljon sulla on kamaa messissä, me ollaan 9 menossa metsään. Tonni edestä. Ja teille vähän hienoa sinemaattista transition shottia. Siis mitä ihmettä? Koko viikon on tuullut ja satanut ja ollut semmonen takkikeli ja... Nyt täällä on tällaista. Jää kun olisi keskikesä. Tällä saarella me tullaan yöpymään seuraava yö. Varmasti hyvin kuuluu tähän mun mikittämään kameraan tää. Käydään katsomaan. Let's go. Huhhuh, vihdoin perillä. Joo, yllätti kyllä tää lämpötila. Täällä on oikeesti joku plus 20 astetta. Mutta yöllä taitaa mennä 10, eikö se niin ollut? Ensimmäinen petoeläin kohtaaminen. Ruoka! Esitellään sitten ostokset. Mä sain ostettua mun 10 euron budjetilla 1 omenan, tonnikalaa, tulitikut, makkaraa, sinappia, 2 banaania, mysteeriteltan torista sekä pressun. Mun 1000 euron budjettiin kuuluu muutama juhlatorvi, haarukat, lähdevesikannu, frisbeekiekko, käsipyyhe, vähän ruokaa, nenäliinat, 3 megistä, sipsit, lasit, abelsiinimehu, geisha, tupla max, vati, 9 ämpäriä, vähän gledjuu ja telttakamat. Niin ja mun ostoksista unohtuu ottaa B-rolli. Mä sain ostettua mun 100 budjetilla tyynyn, veijot, pähkinöitä,
pähkinöitä ja pähkinöitä, 2 pakettia mustikoita, paperia, jätesäkin, mehua ja riippumaton. Katoroni, niin mä ostin sun lempi... Pähkinöitä. Oh. Näitä on niin paljon, että meidän millä jaksaa varmaan syödä kaikki. Mä jaksan syödä kyllä. Aina kun mä voin tulla. No. Voi pojat, onks noin tulos tänne? They are coming. Yhtäkkiä meidän saarelle saapui noin 150 peruskoululaista, joten me siirryttiin täältä tähän. No niin katsojat, nyt on pikkasen jännät paikat, nimittäin mulla on vaan yksi tulitikkurasia mukana ja sillä pitäisi saada tuli aikaan. Tässä, hyvät naiset ja herrat, on mun ruokakori. Damn. Tää ei ehkä ole mun vahvuus. Otetaan selvä. Ihan kokko Hermanni. Niin kuka on käynyt partiossa? Hirveä nälkää. Tää ensi kerralla sillä että kaikki lähtee alasti Prismaa. Ja se on se video. Sä se syttymään. No arvaa. Kevin on niin lomalla täällä. No. Roni on niin kovalla täällä. Sä ainakin yritit. Opetan nyt. Koeta kaikuuko tää? Tää on viimeinen kerta, kun mä lähden näyttäkään metsään oikeesti. Oma nukun täällä. Kun vitsi teidän kanssa oikeesti. Kyllä mä sen makkaran vielä tänään syön. 24H, sytytetään nuotiolta. Täällä ollaan. Aurinko laskee. Mikä se on tikkutilanne? Täällä on joku 8 jäljellä. Mä ajattelin hetken katsoa ennen kuin mä näytän. Niin kokki vee. Yhtä makkaraa varten käyttää koko illan. Nää kaksi viimeistä tuli tikkua. On. Älä vaan tiputa. Ja näin tuli sammui kuten hökkiläisten toivo. Ja mitä tää puolas ne saattaa? Ei kun on täällä vielä yksi. Epätoivon vallassa he löytyikin viimeisen tulitikun. Onko tämä totta? Mikä käänne? Voiko olla totuus? Onko tämä nyt tässä? Se mun meni oikeesti kaikki. Yksi tasan. Kokonainen aski tasan. Niin, tasan. Ihmettä. Tää makkara tulee maistuu voitolta. Kuka grillaa mustikoita? Daniel, kyllä mulla olisi sulle makkaroitakin jossain. Ei. Mä pärjään. Tää on hyvä. Ei se tuli osu muun, kun olin nopea tefu. Maistasko? Ei. Ei retkeily on mitään, mutta grillin makkaraa. Taitsä näkyy, että arvatkaa lihapitoista. Mulla on tässä Ikean koottavat lasit. Voisitteko kaataa 3 hedelmän nektaria ja lasiini, kiitos. Meillä ei oo jauhomakkaraa. Lihapitoisuus 11%. Otetaan tähän väliin pikku peli. Tarinapeli. Daniel, kerro säännöt. Tarinapeli menee seuraavasti. Ensimmäinen aloittaa yhdellä sanalla, seuraava lisää aina yhden sanan tarinaan. Ja jatkamme tarinaa niin pitkälle, kunnes joku sanoo väärin. Ja tämä yksilö joutuu menemään uimaan. Mä voin aloittaa. Kevin. Kevin vihaa. Kevin vihaa kun. Kevin vihaa kun häntä. Kevin vihaa kun häntä heiluttaa. Kevin vihaa kun häntä heiluttaa. Tuntematon. Kevin vihaa kun häntä heiluttaa tuntematon koira. Kevin vihaa kun häntä heiluttaa tuntematon koira, jolla. Kevin vihaa kun häntä heiluttaa tuntematon koira, jolla. Mumbai. Ei noin voi tehdä. Kevin vihaa kun. Ai jotta Roni joutuu menemään. Onko se 10 euroa ja uinti? Sä et sano tänään mitään, niin sun ei tarvi mennä uimaan. No. Ei mulla ois pyyhet, man. Itse asiassa! No mitä? Se on pyyhe. Pyyhe? Joo. Kun äsken sanoit, et sulla ei pyyhettä, niin siinä on sulla pyyhe. Ole hyvä. Kevin armollinen. Kevin antelias. Oot sä kyllä oikeesti 1000 euroa ja ostit mulle 5 euroa pyyhkeä. Oikeesti 3 euroa. Ja just tämmönen mun kokonen. Älä valita, että sulla on pyyhettä. Nyt sulla on pyyhe. Totta. Facts. Sillä yhtä eikä munat kuivattu. Ei! Ei! Mä voin enää puhaltaa siihen. Oikeus on tapahtunut. Riittääks tää? Ei. Kun miestä ei näy, niin haaste on suoritettu. Kylmää! On! Menee jo uimaan ihan kunnolla nyt. Niin! Naapurirannan kakaratkin nauraa sulle. Ei kun pulahtaa ja sitten vaan. Sinne meni koko mies. No niin.
Mä tykkään näistä peleistä. Otetaanko toinen? Tää oli Danielin peli. Tarvitaan tänään vielä Kevinin peli ja Ronin peli. Joo. Kläppi. Jos joskus olette miettinyt, että miten me kuvataan näitä meidän videoita, niin näin se menee. Mikä tää on, Daniel? Tää on koronakameratikku. Turvaväli. Sano sit, kun on tarpeeksi kainaloit kuivattu. Mä seivasin ne just vähän aikaa. Missiköhän? Toi ei mene mihinkään. Ämpärit on oikeesti tätä varten, että mulla on täällä mukana kiekko, joka kuuluu myös mun budjettiin. Ja mä suunnittelin, että mä teen meille tänne frisbeegolf-radan. Näistä ämpäreistä, nää ämpärit on niinku korit. No niin, mä tuun ihan just takaisin, mä teen meille radan, niin mä tuun hakemaan teidät sen jälkeen. Hei vitsi! Gari! Tässä on suomalainen mies, joka kantoi mukanaan 9 ämpäriä metsään, jotta voi rakentaa ämpäri frisbeegolf-radan viihdyttäkseen itseään. Kevin on siitä mielenkiintoinen henkilö, että häntä kun seuraa, se on kuten komediaa katsoisi. Vaivatonta komediaa, hän ei yritä, että hän siinä onnistuu. Rata on valmis! Ämpäri frisbeegolfin säännöt. 1. Pelataan yksi kierros. 2. Frisbeen ei tarvitse mennä ämpärin sisälle. Riittää, että se osuu siihen. Ja 3. Voittaja saa viedä häviäjältä yhden objektin. Jos mä voitan ja Roni hävii, mä otan Ronin housut. Mä ihan mulla. Haluatko aloittaa? Näytä meille vähän malliin. Kevin tää professional videographer. No niin, nyt kuuluu taas. Nyt kuuluu. Kyllä vain ensimmäisen puu. 15 metriä korille. Kyllähän tää kolmella heitolla menee. Ja seuraavaksi Turun mestari Daniel Ahola. Selvästi haetaan pientä hetkonen. Mitä ihmettä? Kohella! Mario Vivanda Fossilu! Look at this! Hole in one! Pew! No, no! Jes, semmoset siitä psykoosit. Ja seuraavaksi Kevin. Eiku tossa oli likaa. Okei, ihan reittiä pitkin mennään. Sieltä saapuu merenheittäjä ilo askelinsa. Ollaan kyllä aika hyvissä asemissa kakkosheittoon. Heitto lähtee. Ja erittäin juuri sinne mainio heitti. Tuota ei voi kyllä. Kyllä vain. Siinä se on. Eikä yksi objekti. Mä vähän menin lupaamaan siinä alussa jotain. Mikä se lupaus on? Lupaus oli se, että mä olin alussa housut. Eikö sä muista? Aika se mussu. Miten tää video meni tähän näin? Roni on... tää video on 10 euron budjetilla. Sotu menee uimaan, koska se hävii ton pelin. Ja sit selkeä vielä tää. Miten on? Tänä on Roni epäonnipäivä. Kyllä. No mitä laittaa tän videon nimeksi, että... Hävisin ja menetin housu. Kello on 20.30, aurinko on jo laskenut ja nyt mä alan laittaa tätä mun uunituoretta telttaa pystyyn ilman housuja. 3 euron teltta, huom lasten teltta. Ihan kiva ruumisarkku. Few teltan kasaus later. Tääs teltta pahtuu oikein. Kumia teltta. Nyt on teltta laitettu pystyyn, mutta kattokaa tätä. Ai. Mitä siellä? Eipä näkynyt kuvissa, että tässä teltossa ei ole mitään ovea. Meikäläisellä siis ei teltta ollut ollenkaan, niin... Mulla oli tämmösen riippukeinu. 17 euroa. Siihen meni nätisti. Vähän korkea se minun pitäisi haittaa. Tosi ohuen tuntune. Kai se kestää. Mitä leikkaat? Pääsikö hänestä tuonne kyytiin? Pakko. Sinne kato. Tyyny tonne. Veijot jalkaan ja... Siinä sit onkin. Mut on peittoa. En mä sit tajunnut. Meni äsken pissalle, mä kuvasin videon. Sitten kattokaa tää. Miten menee, Daniel? Mä en tiedä, missä sä oot. Joo. Mikä toi oli? Ihan kun... Näytti siltä, että tuolla seisonut joku. Hyi. Näyttää, että seisoo joku tossa puun takana. Tää on se sama puu. Tässä oli oikeesti joku takana silloin. Roni oli silloin tuolla Danielin kanssa. Mitä? Oi, että vähän veijoa jalkaan ja sitten housua siihen päälle, vaikka Roniin housut päälle. Tosiaan, vähän ehkä harmittaa, että en ole tullut peittoon makuubussiin, mutta tyyny on, se on tärkeä. Nauttikaa showsta, kun yritän päästä riippumattoon niin nukkumaan. Mistä mä aloitan? Oh! Minkä pois? Yes! Joo! Mä voin olla ekan tunnin tässä, jos mä saan aamulla mun housut.
Mietitään sitä. Mulla on tää peitto välikko. Mikä peitto? Kun se oli kevyt. Mä yritin löytää jotain positiivista. Paljon sä maksat Ronille tästä kasaamisesta? No, mä sanon Ronille, että jos sä otat mua vaikka vähän tässä tältä kasauksessa, ja sitten sano vaan, että no, pidä vaan tuota valoa. Aika reilu jätkä. Mm-hmm. Jep. Sulla kaks makuupussia. Hetkonen Roni, on sulla makuupussia? Eli sit kun mä menen nukkuun, mä laitetaan pressun tähän eteen, niin sitten ei tuu hyttysiä. Haluaks mä olla se hyvä tyyppi, joka antaa tänne kaverille, koska se auttoi mua? Vai haluaks mä olla se paha tyyppi, joka käyttää tätä omaks hyödykseen alustana? Mä oon hyvä tyyppi. Mä oon Ronin. Okei, nyt ollaan sisällä. Plussa on ehdottomasti se, että tää koko teltta on vähän niinku ilmatiivis. Mikä meinaa sitä, että hyttysiä ei pitäisi hirveesti tulla. Se kuva. Käymme pussukka tääkin on. Peläistytetäänkö me sen? Ja pieni miinuspuoli on se, että tää maa on ihan kivi kova ja itse asiassa just mahtuu jalat suoraan. Kyllähän tässä nyt yhden yön nukkuu. Hehehe. Mä osin. Ai vitsi mä tärkähdin! Vitsi sä oot ärsyttävää! Roni, sä otat mun äsken tuon teltan kanssa, niin mulla on sulle jotain. Sä hyvä, sä oot tämmösen lasin. Vitsi mä säikähdin. Miten sä pääsit mun hiljaa tulla? Mulla on kun reivit menossa. He's back, baby. Joo, mä menen sinne mieluummin. Roni, sä otat mun kasat ton. Mä bräkkäsin sua, niin ehkä mä nyt on sulle tän velkaa. Jos sä tuo sieltä ämpäri, niin... Ole hyvä. Makuupussi. Kiitos. Mä tehdään tämmösen sound effect. Mutta ole hyvä. Kerran elämässä kärsitään ja se on tänään. No mut sit kun haluat, niin voit kysyä tätä pussia, sit mä en anna tätä sun. Joo, mä muistan missä sun teltta on, kun mä laitoin sen pystyyn. No mä muistan sun telttas, kun se on niin ruma. Ymmärrän. Ymmärrän. Kevin, saat 18 euroa tosta makuupussista. Et jos mä annan tän sulle. Niin. Mun on niin oikeesti, mun maa on kova. Mun maa on kova. Hei kamut! Tää teltas haisee pahalta. Ai siksi se myyntiin. Joo joo. Tosi outo haju. Mieti, et häntä sä sait teltta. Niin, en mä nyt tiedä, voisiko kympillä yhtään helpommaksi saada elämäänsä. Ui vitsi. Mä noin ihan kokonaan, että mulla on täällä. Ui, kolme tällaista. Oi, oi. Monelta herätään huome. Mua ei haittaa, jos herätään aikasi. Aurinkon nousu aikaa. Ui vitsi. No niin, ei muuta kuin öitä. Öitä. Hyvää yötä. Okei! Minä ja Daniel ollaan täällä nuotion ääressä ja Kevin nukkuu hyvin sikeää unta. Taisi tää video ollakin niin, että on vaan yksi voittaja. Miten toi riippumatta? Makuupussi olisi kyllä tehnyt Edwardia, että en ehkä miettinyt loppuun. Vähän alkoi tulla tuolla yöllä ja toi mun hökkeli ei oikeesta kestänyt. Kaikki varmaan yllättyneitä tästä. Oi, oi, näin sen kaatu. Sitten kun Kevin erää, niin sanotaan, että nukuttiin tosi hyvin. Kohta tulee kipillä tänne. Kevin, ootko hereillä? Voitko nousta? Nyt mä ajattelin kokeilla semmoista armeijatrikkiä, mitä mä en kertaakaan armeijassa kokeillut itse asiassa. Danielilla on kuitenkin tästä kokemusta. Eli... Hyvin. Jotenkin, ei, mä ajattelin, että eilen oli se päivä, että ei ole mun päivä. Mutta... Pahoittelemme teknisiä ongelmia. Noin. Siinä se nyt alkaa grillaantua. Sitten. Otetaan vessapaperi pois. Se ei just tippunut. Ja vihannekset tuli samalla. Maista taas. Lämmintä ruokaa. Tämähän lämmittää pohjasta. Kyllä tää päivä alkaa väitellä käynnistyä.
Plussat tässä mun mysteeriteltassa oli, että tätä on helppo siirrellä. Se vaihtaa vaikka tonne ja noin. Nyt mulla on teltapaikka tossa. Asennus oli kans aika helppo. Ei tarvinnut muuta kuin 2 tommos tikkua tunkee noita sisäpusseja pitkin. Jos ne jotain miinuksia hakee, niin se, että puuttuu yksi kokonainen seinä, niin määrsin varmaan 6 kertaa siihen, kun yhtäkkiä se pressu vaan lähti ja kylmä tuuli tuli sisään. Huomenta! Mitäs nukuitte? Mitä puoli tuntia sit heräsin? Kun mä pistelen itselleni safkaa, ootteko te syönyt jotain? Joo, itse asiassa just sain. Okei, no niin. No niin katsojat, siinä oli meidän metsäreissu tältä erää. Ei muuta kuin painakaa tykkäystä, jos haluatte lisää retkeilyvideoita. Mun nimi on Roni, me nähdään seuraavassa videossa. Se on, moi moi!